Se meni takas ylös. Oi vittu meitsi. Ei vaan. No! Toi Bastion Asti! Oho. Musta tuntuu, että toi Lee sen pelaa. Oh shit! No! Nice. Se aina connectaa eri tänne. Eikä meidän takaa. Ei oo. Se on niin vitun... Fuck you guys! Ei mitään! Mitä takas? Lähellä kyllä. Attack, let's go! Let's go! Let's go! Let's go, girls! Let's have a party! Oh my god, Jessica, did you hear about Amanda? I heard she was fucking bad the other night and she got syphilis! Mama! Mama. Ai saakeli, mulla ei oo Can I get a mama, mama? Can I get a mama, mama, mama? Mau, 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 mau. Mau, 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 mau. Kun tää on kuitenkin quick play, niin mä yritin mennä kokeilemaan. Oh! Personals. Once Mitä friends, täällä on? once conversation. Once friends, once a best friend. Mä oon 14 ja divorced. Nyt rupee ärsyttää. Tää! Tästä tulee nyt isoin stukki. Eiku... Mä haluun eka käyttää ton lampun. Joo. Never mind. Se Se. Let's go. Krisu! Miksi mä oon? Mitä vittua? What the fuck, vittu sä gräpäsit mua, sit mä vaan pysyn paikoillaan, niin vittu mä olin paniik. Se on nyt confirmattu. Jap. Kyllä. Mä tiedän, se on sut. Ei! Okei! Kriisu, onko sulla jotain, mitä sä haluat nyt kertoa? Ei. Come on, sä voit kertoa sun turriterapeutille, onks nyt jotain? Noni. Mun Okei, unohdetaan nyt nää. Au! Oh shit. Oh my god. Sieltä tulee hullu. Lauantaina. Ai niin se? Kyllä, silloin alkaa vallankumous. Se voittaa Se voittaa kaikki muu. Sä Vanukkaasta täplikkäänsä vie kielen mennessään. Vanilja, suklaa, vanilja. Maailma, kun Paulalla on mennyt rillit. Paulan supervanukas. Päivän tekee paremmaks. Ja hauska täplät.